On lihas, joka aiheuttaa kipua silmän takana tai kulmakarvan yläpuolella, eikä tämä lihas edes ole päässä. Pahinta on, että kipulääkkeet eivät auta tässä tapauksessa, koska tämä on mekaanista kipua. Mutta rauhoitu, sillä tässä videossa näytän sinulle 3 liikkeen sarjan, joka voi helpottaa tätä kipua lopullisesti alle 3 minuutissa. Parasta on, että sinun ei tarvitse olla nuori, hoikka tai erityisen notkea, voidaksesi seurata näitä ohjeita ja lievittää tätä kipua hyvällä liikkeellä. Ainakin silloin, kun lihaksessa on triggerpiste. Se tarkoittaa, että se aiheuttaa heijastekipua. Se laukaisee kivun, joka tuntuu toisessa kehon osassa, kauempana. Se on samaa myofaskiaalista kipua. Ja se, joka aiheuttaa tätä heijastekipua silmän takana, silmän ympärillä, kulmakarvan yläpuolella ja voi jopa liittyä huimaukseen ja tinnitukseen, on lihas E.com. Ulompi kleido okkipitaalinen mastoidilihas. Mutta sinun ei tarvitse muistaa tätä nimeä ulkoa. Nyt käymme läpi turvallisen vaihe vaiheelta menetelmän, jonka voit tehdä jopa silloin, kun sinulla on kipukohtaus. Joten tämä harjoitus auttaa lihasta alkamaan rentoutua. Se on eräänlainen valmistelu, jotta voimme vapauttaa triggerpisteen turvallisemmalla ja vähemmän kivuliaalla tavalla. Lisäksi tämä harjoitus auttaa parantamaan verenkiertoa ja rentouttaa faskiaa. Se on pinnallinen hieronta, kevyt hieronta. E.com alkaa täältä korvan takaa. Annas kun otan tähän näytön, jotta voin varmistaa, että näet kunnolla. E.com alkaa täältä, korvan takaa, ja kulkee alas rintalastan alkuun asti. Eli tämä on se reitti, tämä alue, jota aiomme hieroa. Ota kiinni edestä ja takaa. On tärkeää käyttää aina vastakkaista kättä. Se helpottaa hallintaa. Ota tästä edestä ja takaa. Sinä työnnät ja vedät tätä lihasmassaa puristamatta, ilman voimaa. Tee kuin keinuttaisit lihasta. Työnnä ja vedä niin miellyttävällä ja mukavalla rytmillä kuin pystyt. Jatka alaspäin, seuraa koko matkaa, koko reittiä, jonka tämä lihas kulkee. Jos sinulla on vaikeuksia, muista vain, mistä se alkaa ja mihin se päättyy, ja seuraa sitä suuntaa. Liiku ylös ja alas ilman kiirettä, okei? Tee se sinulle miellyttävässä tahdissa. Tulet jo tuntemaan, kuinka lihas rentoutuu vähitellen. Vinkki. Jos sinulla on vaikeuksia, voit tehdä tämän harjoituksen makuulla. Katso, hiero ja keinuttele rauhassa. Liiku ylös ja alas lihaksen reittiä kiirehtimättä minuutin ajan. Ja vinkki 2. Jos kipua on molemmilla puolilla, teet hieronnan molemmille puolille. Sisar, totta kai. Tämä harjoitus on tarkoitettu triggerpisteen deaktivointiin, sen rauhoittamiseen. Olemme jo tehneet valmistelut, mutta silti on tärkeää, että ymmärrät 2 asiaa. Ensimmäinen asia on, että aiomme deaktivoimme yhden pisteen kummaltakin puolelta. Etsimme siis pisteen, joka laukaisee tuntemasi kivun, sen kivun, jonka haluamme helpottaa. Ei saa tehdä 2 tai 3 kertaa. Se vain ärsyttää lihasta enemmän ja saa sinut tuntemaan enemmän kipua. Toinen asia, joka meidän täytyy ymmärtää, on se, että kun olemme löytäneet oikean pisteen, teemme koko harjoituksen, koko tämän deaktivoinnin, mahdollisimman vähällä kivulla. Jotkut luulevat, että pitää painaa kovaa ja että sen täytyy sattua, jotta se auttaisi. Mutta asia on juuri päinvastoin. Lihaksellamme on suojarefleksi. Mitä enemmän kipua aiheutat, sitä enemmän lihas jännittyy yrittäessään suojautua. Ai! Niskani sattuu. Aloitetaan etsimällä se triggeripiste, jonka haluamme poistaa käytöstä. Annahan kun otan näyttöni taas esiin. Etsitään tämä piste rauhassa, ilman kiirettä, käyttäen samaa otetta kuin aiemmassa hieronnassa. Olet jo tuntenut sen, tiedät jo lihaksen kulun. Joten nyt alat kokeilla, painat nyt hellästi, etsit sitä pistettä, joka laukaisee. Luulen, että näin näet paremmin, joka laukaisee sen kivun, jonka tunnet. Kuten sanoin, tarkoitus on aina tuntea mahdollisimman vähän kipua. Haluan, että olet mahdollisimman hellä tässä prosessissa. Kun löydät oikean kohdan, emme käytä paljon voimaa, muistatko? Mahdollisimman vähän kipua. Etsimme pään asentoa, jossa lihas rentoutuu parhaiten. Yleensä se onnistuu, kun nojaa pään käden päälle. Kallista hitaasti
Aivan kuin virittäisit radiota. Sellaiset vanhan ajan radiot. Se oli 84 vuotta sitten. Etsi asento, jossa lihas on rentoutunein. Ja tässä jatkat samalla paineella. Kevyt paine, mahdollisimman vähän kipua. Tässä asennossa hengität rennosti vähintään minuutin ajan tai kunnes kipu häviää. Solmu katoaa kätesi alla. Kumpi tapahtuu ensin? Heilu. Sen jälkeen kun minuutti on kulunut tai solmu on hävinnyt, sulanut sormesi alla, kipu on poissa. Päästät irti ja palautat pään hitaasti. Tunnet jo valtavaa helpotusta. Se tuntuu melkein taialta. Tiedän, että se on ilmeistä, mutta tämä kipu voi tulla silmästä. Joten erityisesti, jos sinulla on näköhäiriöitä, valoherkkyyttä tai silmä on punainen tai turvonnut, sinun täytyy hakeutua silmälääkärin vastaanotolle. Silmälääkäri. Tämä harjoitus on tarkoitettu estämään triggerpisteen palaamista ja kivun palaamista. Se on turvallinen, lempeä ja erityisesti SCM-lihakselle suunnattu venytys. Käytämme seinää, jotta voit nojata selkäsi ja pääsi seinää vasten. Oletetaan, että teemme venytyksen, harjoituksen vasemmalle puolelle. Kipu on vasemmalla puolella ja SCM-lihas, jota haluan venyttää, on vasemmalla puolella. Okei? Käännät päätäsi seinää vasten vasemmalle, kivun puolelle, ikään kuin katsoisit kivun suuntaan. Ja sitten liuutat päätä toiselle puolelle, ikään kuin katsoisit kattoon. Noin, hitaasti, kunnes tunnet venytyksen alun. Ja tässä viimeistelemme tämän venytyksen uloshengityksellä, kun päästämme ilman ulos. Aseta kädet rinnalle ja hengitä ulos hyvin hitaasti. Tunnet venytyksen täällä rinnan alusta aina kärkeen asti. Korvan taakse. Yritä tehdä tämä venytys lempeästi, irrottamatta päätä seinästä. Tämä venytys on turvallinen juuri siksi. Kiinnitä huomiota päähäni, en liioittele liikettä, ei ole riskiä puristaa, murskata välilevyä, niveltä tai hermoa. Kerrataanko vielä, jotta meille ei jää epäselvyyksiä? Nojaa seinää vasten, katso kivun suuntaan, anna pään liukua seinää pitkin, sitten katso ylös. Anna pään liukua, kuulet pään tekevän shh-ääntä, kun se liukuu seinää pitkin, kunnes venytys alkaa. Ja tässä lopetamme käyttämällä uloshengitystä. Kädet rinnan päällä, hidas uloshengitys. Jatka tässä asennossa, tässä mukavassa venytyksessä, 30 sekunnin ajan. Seuraava. Seuraava. Ei, tämä tuntuu todella hyvältä. Ja jotta voisit parantaa vielä enemmän, on tärkeää oppia, miten niskan painetta voi vähentää. Näytän helpon tavan tehdä se tässä videossa. Klikkaa vain tästä ruudulta. Entä sinä, joka katsoit tähän asti? Paransitko näillä harjoituksilla? Jätän sinulle lahjaksi koko tämän sarjan, ilman leikkauksia, ilman keskeytyksiä, jotta voit vain painaa playtä ja tehdä koko rutiinin kanssani. Voit myös vain klikata tästä ruudulta. Lopettelen tähän. Iso halaus ja nähdään seuraavalla kerralla.